Soutelen tässä Saarijärven Palvasalmissa aivan keskustan liepeillä. Meillä on asemakaavan päivitys nyt kuulemisvaiheessa ja mietin vielä vähän kertauksena, että mitä varten se kaavoitus meillä oikein on. Ja kaavoitushan on yhteisten asioiden ja eri mielipiteiden yhteensovittamista. Millä tavalla Saarijärven keskustassa asutaan, miten siellä edistetään yritystoimintaa, miten siellä liikutaan. Näitä asioita joudutaan aika ajoin uudelleen pohtimaan ja siinä mielessä tämä asemakaavan päivitys on meille tärkeä hanke, jossa me halutaan kuulla ja on kuultukin laajasti eri asukkaita ja maanomistajia.